Tervetuloa ensimmäiseen Fortnite-videoon. Nyt me mennään Battle Royale. Joo. Ja täällä on kans Santeri. Joo, mä oon täällä. Ja meikä. Jake. Santeri, meidän täytyisi testata meidän kanavasta yhteen. Pitäis joo. Joo, meidän kanavan noin säädöt on vähän vielä vaiheessa, että se on vähän alkanut nopeasti, mutta joo, pitäis joo. Joo. Täytyis katsoa, miten tuolle saadaan niinku oikeudet siihen kanavaan. Sepä. Et jos teillä on vinkkejä, niin voi antaa. Joo, mielellään. Joo. Jos Santeria ei kuulu yhdessä kohtaa, niin se peli lagaa se pelata mitään Pleikka 4. Joo, vähän laginen. Ja tää kaikuu aika paljon, koska... Joo. Joo, siitä anteeksi jo nyt. Samassa huoneessa. Kaikuminen on. Tapahtuu ja on. Joo, ja jos mun ääntä ei kuulu kunnolla, niin sekin on ongelma. Ja tää mikki se on mikä mä oon paras. Kas mä tykkään? Varmaan vähän parempi. No niin. Joo, vaihdettiin suojukset, kato kun mulla on tossa mikissä semmonen suojus. Tai niin. Oli. No niin. Mennään Foxy. Tuota kivasti Mennään Foxy. Meillä on sitten kruunut. Kyllä sä siis, nyt sä ymmärrät niinku hyvän päälle. Tämmösillä tytöillä kuuluu pelata. Tai tänne kuuluu ländetä. Juurikin näin. Tää on hyvä ländetä. Tykkään kyllä Flooded Rockseen, mikä toi paikka on. Flooded Rocks. Eli tuota. Niin toi on. Se on ihan hyvä. Toi on ihan hyvä. Siellä on semmonen salahuone. Me voidaan tehdä siitäkin erilainen sortti, jos täällä tietää mikä se salahuone on. Se on siis semmonen, mihin sä tarvitset Void Onimaski. Joo. Me ei olla ite käynyt Santerin kanssa ja ei oo yhtään kertaa käyty. Olla. Eikö niin, me käytiin silloin 1 kerta, mutta me ei päästy sinne alas. Mä oon ollut siellä sunkaan 2 kertaa. Siis kyllä, ei kun joo, ollaan me siellä oltu. Ei sittenkaan mitään. Joo. Tää ihmettä, kato mitä taas. Tommonen liikaa. Tommonen halus. Mikä mun tuuri on? Oikein, mä saan vaan. Ai! Mä aivan katsoa porukka. Jäi! No niin, puhuttuikaan. Mulla on railguni, liila ase, ja mulla on tää. Joo, ja mä just niinkun, tiiätsä, sen 2 tyyppiä. Just. Ja melkein delasin. Joo, mäkin pääsin kuolleeksi. En mä kyllä. Mä oon lähelläkään. Tyyli. Mä en tiedä. Eli nyt voi kuulua vähän paremmin. Joo, no mulla on mielessäkin, että hankkis uuden miikki. Täytyy vaan kattoo. Se ois kyllä siistiä, jos vois tehdä 50 seuraa ja pystyis livettä. Siihen me tarvitaan Antti, joka katsoo tätä videoa, niin seuratkaa Bleed. Mä aloitan livettä. Joo, se olisi kiva. Ois. Me tarvitaan 50 seuraajaa.
Kautta tilaajaa. Mä joo, kautta tilaa ja... Mä unohan koko ajan. Se on eri asia katsoa TikTokissa. Se on seuraaja se, tai on. Mä en kyllä ymmärrä, miksi sähköasemalla on koripalloja. Mitä? Miksi sähköasemalla on koripallokoria ja koripalloja? Tätä mä en ymmärrä. Koska tuossa on korista pois noita. Lanteeni. No, Mä lukettiin uuden. Tää mopo. miksi? Mä haluan ajaa ton ylös taas. Täällä on ihme. Tässä on tää. Tää juttu. Mä haluan ajaa se ylös. Se on hemmetti. Mulla on kokeillut tällä. No, mä en tiedä pääsen. Ei todellakaan pääse. Otetaan. Kyllä. Kyllä. Kato nyt. Kato. Pääsi. Voi enää. Kyllä mä kerran ajan. Ei. Te voitte kanssa ehdottaa jotain pelejä, mitä me voitais pelata. Joku mikä voi pelata pleikarille ja tietokoneella. Niin tai sitten vaan tietokoneella. Niin joku semmonen... Joku kaksit peli esimerkiksi. Joku Iitama. Joo. Kielellä. Ei jaksis. Joo, meillä ei oo nimittäin me ei saa rahaa mistään. Koska ei voi laittaa mainoksia, kai ei voi laittaa. Joo, me ei voida vielä laittaa mainoksia päälle. Kai. Yritetään ajaa sillä autolla tuossa ylös. Vaikka mä kyllä testasin jo, mutta... Yritetään ajaa. Mun auto jäi tohon jumiin. Testaa ajaa ylös. Oho. Tarvitaan vauhtia. Sori, jos kuuluu vähän henkilöstä, koska tuli... Ja täytyy pitää tosi lähellä tätä mikkiä. Ei! Tähän siellä. Ota tälleen pääse. Ei, kun ei pääse. Mitä? Hei, tossa voi lentää. Tossa voi lentää. Niin se on trampalla. Häh? Niin se on trampalla vai? Ei. Onko mä lensin tässä niinku Ota. ilmassa? Tähän pitäis pystyä... Ei siihen jäädäkään. Tossa mä osuin Trumpaan, mutta mutta äsken mä en osunut edes Trumpaan. Sitten Sitä ei pysty pikkaa. Tää! Häh? Tää se tapahtuu. Mitä just tapahtuu? No, aja päin. Tää oli hajoa. Meidän auto hajoi. Itse. Ei. mitä? Mitä peikitä? Oota, mä tuun työntään tällä toisella autolla. No, Oota, mä autan. Tästä on joku äijä. Mä ihan semmoista jää tonne. meidän auto katos. Me meni mapin alle. Vedetään uudestaan yhdessä. Okei. Valmiina mapin alle. Vetit sä siitä kyydistä pois? Ei tolleen. Pääsit se liikkumaan. Häh? Ota kyyti tähkä. Laita. Okei, nyt Seinä. on seinä. Sitten oottaa. Olis täällä joku pelaaja? Oli. Laita portaat ja edittaa ne siellä tietyllä tavalla. Tiedätkö sä ne portaat ja sitten tulee se silmukka? Portaat. Mitä ihmettä? Niin, se Mitä? Kai sä tiedät sen talon.
Ei tolleen, kun siis mä tarkoitin... Oot väärässä kohdassa muutenkin, ei saa mitään. Ja sitä seinä tohon vielä. Mitä se on? Mitä ihmettä? Miten se jos mä heitin tuohon shockwaveen. Joo. Hei. Meidän automme. No niin, ei toi ylös. Ja jumiin. Ai mä en saa jätää. Mä täältä kyytyy. Tää voi flippaa. Joo. Tää! Flippasi se auto. Rikoit seinä. Nyt se on siinä oikeassa asennossa. Jos me laitetaan seinät nyt. Tuo on väärässä kohtaa. Nyt sen ei pääse enää kyytyy. Kyllä sinne pääsee. Ei pääsekään. Pääsee toi porras vedessä. Älä tukosta vaan. Hei, oota me päästään täällä. Erittää se vaan sillain tekee. Onko siinä oikealla tavalla on? Miten mä seinän? Tuutko sekin kyyti? Se päästäkään. Tuu toisesta puolella. Meillä on muuten video kesken. On joo. Tää on meidän glitsi-yritystä. Joo, älkää ihmetelkö. Okei, no niin. Pitäisikö meidän saada vähän kontaktia? Okei, lähdetään. Joo, mennään sinne. Me lähdetään etsimään pelaajia ja jotain. Tulee videostakin. Joo, älkää kysyykö, toi on meidän glitsi-yritys, koska Santerin auto lähti mapin alle. Oota, go. Wii! Ei mua! Tuliko hissu hopo? Ei kun ei, nyt se lähtee karkuun. Ei se Mä en lähde. Ei tuo ylällä jo. Ei kun meidän katsoja! Ei, katsoja. Katsoja! Mitä kyyti? Ei nyt saako kyykki, se on joku kaveri. Sisälle. Kai saatte? Saako kyykki, se on kaveri? Ei tästä se on vaan sisällä. Ei oo mun kaveri. Mene sinne. Ei, vaan tuo tykkiä sen, siellä on julku tykkiä. On se lombaklaa. Joo. Kato mikä asia täällä. Iso. Haluatko vaan mun vereiltä? Mä en tiedä, onko se Pora vai Reilkani. Reilkani vielä. Mä sanoisin ainakin Reilkani. Oho. Reilkani ei toimi. Ei, oota, mä haluan ajaa näytä. Mitä ihmettä, mä ollaan vedetty. Kato! Kato! Oota, mä tuun kyytiin. Di. Me kirjoitettiin just glitchiin. Ei meidän mopoja enää. Mennään saarelle. Jake. Joo, ei haittaa. Joo, mennään saarelle. Me ollaan vähän niinku pelleilty koko peli tässä glitchin kanssa, mutta jos teitä ei haittaa, niin kaikki okei. Joo. Niin. Yritetään saada kruunu voittaa. No jostain pitäis ensin vetää nyt kruun. Ei kun meillä on. Meidän eka video. Se vähän niinku korruptoitu. Korruptoitu, joo. Niin me joudutaan pitää uusi. Me voitettiin sen ekas videossa. Itse voitettiin. Se voitettiin. Me ollaan toinen peli, jos ei ole kyllä niin huolissa, että en tiedä.
Älä tänne tykitä. Onko se tyyppi mulle oli, koska se aina ohi. Se vaan teleporttailemaan. Tässä on kato. Mä en ole ikinä nähnyt. Tää nyt on tää. Katso, on ikinä nähnyt. Siellä on exclusive. Mä hittäsin sen jalkaa sit tällä. Onko tää vaikka nyt? Ai kato paljon. Mä oon 3. Töitä. Toivottavasti tulee ihan loppu. Paukkoimista. Mitä? Se on ihan puolella. Noniin, reva. Kun joku tulee nyt taas Mä halusin finishaus. medallin. Ota sä tällä kertaa. Mä voin ottaa sen miekonkin. No et sä tykkää pelkän miekon. Mä voin ottaa tässä. Mitä Ei se miekko alhaalla. Tätä on imaskin. Se miekko on alhaalla. Voi. Kuka se on? Joku on siellä alalla. Mennä päälle. Ei varmasti mene, kun mä kuolin sille. Tää. Tulos ylös. Ei Mutta jos tulee niin, mä oon dead. Mä oon kuollut levistä. Mennään alas. No en mä vielä voi tulla, mä hiilaan. Mitä mä teen? Jollekin vähän suojaa. Jos tulee merkittely. Ei täällä on täällä. En mä tarvitse millään tulla. Se ei kajautu tuohon. Auttaako se jautu? Ei jautu. Ei oo. Selkävaivoihin mietin vaan. Auttaako se selkävaivoihin? Pitäisikö meidän jäädä vaan tännekään? Meitä voi Juhana, onko- yrittää äänätä kans, koska Niin pitää vaan laittakaa mieluusti chattiin, tonne niinku tonne laittakaa siis kommentteihin, että mikä nimi. niin me voidaan arvota 3. Ei, 5 onnekasta. Jotka pääsee... Ei. Penappa. 2 onnekasta, jotka pääsee meidän videoihin. Ja Ammu. alueen. Spam. Joo, me siis arvotaan 2 onnekasta. Jotka voittaa... pääsee meidän peliin siis. Tai meidän pelaa. Ei planteri, anteeksi. Onneksi mulla on tää medaljointi. Ajo mua hitte. Otatko vähän? Mä täällä hiilailla. Joo, mulla on tää Onimaski, niin mä tuun sinne nopea. Leikitään, että tonne menee joku säikähtä. Apua, joku. Olis jos nyt joku snipaa mua pommiaseella. Tää! Mitä sä ennus? Täälläkin ennusit. Tota. Alueella. Olet Mun niin tulee yhtä. Mennään äkkiä, mä menen hakkaan tällaisen tyypin. Joo, no mennään päälle. Saat. Mitä äijä tekee? Oi jäi. Missä sä oot? Sä sinne.
Tamaa. Onko siellä puskus? Et tuo. Nyt juokset mun luokse ja boksat. Vittu ne. Boksaa! Oliko se se? Se. Hyvä. Ei pitäis olla miettä. Ei ne on pilkkavan. Valitettavaa. Apua! No ehkä tää ei kuulu paljon aluetta. Vitosta ennen vaan se on vielä tässä. Jos. Sori, mä en nyt voi riittää. Ei se ole. Ajaa. Ei se voi ajaa. Älä ajaa. Ja juoksit pois. Tää hitsiä. Yksi HP. Se jää elossa. Mä en kyllä uskaan voi jää. No ylös. No se ylös. No se ylös sitä. Skeittilaudalla. Skeittilaudalla ylös. Toi. Mä en meinas käydä vähän hassusti. Etsi hiiliä, onko siellä hiiliä? Ei sinne alueen sisälle! Hyvä sattu. Se just sanoit. Joo, ja mä et kuoli. Okei. Joo. Okei. No, me lopetetaan nyt video. Moi. Moi moi.